No. Sitten käännytään. Okei, saa avata. Mikä tää on? Meidän uusi koti. Kaikki on uutta. Kalustus, pelit ja vehkeet. Sä oot mun nainen ja mä pidän susta huolen niin kuin mä lupasin. Sun tarvii vaan olla. No, mitä sanot? Mä kai tän on kelvottava. Täh? Niin siis näin aluksi. Mun mielestä sohva on kyllä jotenkin vähän aggressiivinen. Aggressiivinen? Tuo sohva vai? Niin. Mä oon upottanut tähän kämppään sen kalustamiseen kaikki rahat ja ottanut vielä velkaa helvetisti päälle. Pornoliikkeen liikevaihto on mitä on, niin sä sanot, että toi sohva on aggressiivinen vai? Se on. Selvä. Siitä se lähtee siitä saman tien. Et nyt rupee. Nythän mä just rupeen!